Moi ja tervetuloa kuuntelemaan tai katsomaan, jos olet YouTuben puolella mun uutta podia. Kerro lisää. Mä oon tietysti podin hosti, Henri Muroke, ja mun ääni tulee toivottavasti sulle jatkossa hyvinkin tutuksi, jos ja mieluiten kun sä otat tämän podin seurantaan. Ajatushan oman podin aloittamisesta lähti viime kevään kuntavaalien jälkeen, kun alettiin vähän miettiä, että mitä nyt, mikä olisi seuraava luonteva askel kuntavaalikampanjan jälkeen. Ja vaikka mä en Helsingin kaupunginvaltuustoon tullut tällä kertaa valituksi ensikertalaisena, niin itse kampanjasta jäi tosi hyvät fiilikset. Se oli todella mukavaa ja kivaa yhdessä tekemistä, ja sen johdosta mä pääsin tutustumaan ihmisiin niin poliittisen kuin sosioekonomisen kentän laidasta laitaan, ja sun ja mun kaltaisiin tavallisiin tallaajiin. Ja ihmiset kertoi mulle itsestään, kokemuksistaan ja toiveistaan, ja mä kuulin näiden kohtaamisten kautta paljon ajatuksia meidän yhteiskunnasta ja siitä, miten sitä voitaisiin lähteä parantamaan yhdessä. Oma podi tuntui luontevimmalta tavalta jatkaa tätä dialogia. Kerro lisää onkin siis podcast, joka elää vieraistaan. Kerro lisää nimenomaan antaa mikin vieraille, mutta ei siirrä muokaan passiiviin. Ja he siis kertoo mulle aiheestaan, mä sitten kyselen niistä lisää ja me keskustellaan hyvässä hengessä yleensä politiikasta. Ja siis kaikkihan tässä maailmassa on lopulta poliittista, myös tämä podcast, koska politiikka ei ole mikään muusta maailmasta irrallaan elävä asia, vaikka me niin ehkä välillä saadettaisiin toivoakin. Ja osa vieraista toimiikin politiikan kentällä hyvin näkyvästi, osa enemmän taustajoukoissa, osan kanssa taas keskustellaan ihan vaan, koska keskustelun ilo. Mutta se tärkeä asia on se, että jokaisen äänellä on merkitystä. Ja monilla meidän tulevista vieraista on oma erityinen osaamisalueensa, josta he haluavat munkaan sitten keskustella ja kertoa meille lisää. Vaikka osa vieraiden aiheesta saattaakin monille meistä olla entuudestaan tuttuja, mä oon sitten melko varma, että me kaikki, ensisijaisesti tietysti minä, tullaan oppimaan heiltä paljon uutta ja mikä tärkeää, löytämään uusia näkökulmia tähän meidän usein aika kaoottiseltakin tuntuvaan yhteiskuntaan. Jos sun kiinnostus siis heräs ja sut löytyy viikon tai parin välein puoli tuntia aikaa podin kuunteluun, vaikkapa matkalla töihin, niin ota tää podi seurantaan. Meidän vieraslistalta löytyy ihan varmasti suakin kiinnostavia ihmisiä, joista monet saattaa vierailla täällä useampaankin otteeseen. Tai ehkä saada tutustua itsellesi entuudestaan täysin tuntemattomaan henkilöön, josta sä haluat sit jatkossa kuulla lisää. Ja meidän vieraslistahan tulee elämään ajan kanssa, joten varaa yllättyä aivan varmasti on, miksei myös iloisesti. Siispä sen pidemmittä puheitta. Podi on Kerro lisää. Mä oon sen hosti Henri Muroke ja mun äänen tulet kuulemaan joka viikko. Se kenen kanssa milloinkin selvii vaan sillä, että sä otat meidät kuunteluun.